Kiitos minunkin puolestani kaikille paikalle tulleille ja siellä striimausta katsoville. Olen tosiaan Anni Mikkonen Suomen tuulivoimayhdistyksestä ja koska meidän puheenjohtaja on tiukkana eikä kohtele esimiestään yhtään sen höllemmin kuin muitakaan, niin mennään äkkiä asiaan. Eli ihan nopeasti, miksi sitä tuulivoimaa? Se on varmaan kaikille jo selvää, että ilmastonmuutosta torjutaan käyttämällä uusiutuvia, korvaamalla tuulivoimalla fossiilisia polttoaineita. Mutta lisäksi tämä tuo myös paljon kuntiin ja paikallisesti hyviä asioita, kuten kiinteistöveroja. Tuossa näkyy 2018 vuodelta isoimmat tuulivoimakiinteistöveron saajat. Ja 70% elinkaaren työpaikoista on huollossa ja kunnossapidossa, jotka tapahtuu aika paikallisesti. No, markkinaehtoinen tuulivoimarakentaminen on jo täällä, niin kuin Raimonkin esityksessä nähtiin. Tällä hetkellä on rakenteilla sen verran tuulivoimaa ilman valtion tukea, että sillä saadaan noin 1,7 terawattitunnin vuosituotanto aikaiseksi. Viime vuonnahan tuulivoimalla tuotettiin lähes 6 terawattituntia sähköä. Eli siihen tulee melko roima lisäys nyt. Tätä teknologian kehitys on ollut valtavan nopeata. Sitä on hirvittävän vaikea missään skenaarioissa arvioida. Et esimerkiksi nyt kun tuli tämä uusi PITKO-raportti, niin siellä ei ole osattu huomioida sitä, että miten nopeasti meidän teknologia kehittyy selvästikään, koska PITKOssahan arvioitiin, että 2030 tuulivoimaa olisi vähän yli 10 terawattituntia Suomessa, ja meillä itse asiassa tulee olemaan toi melko lailla jo 20-luvun alkupuolella, koska nyt on 6 terawattituntia, 1,7 terawattitunnineista on rakenteilla, ja sitten vielä tiedetään tuotantotuen kilpailutuksesta. Kaikki voittavat hankkeet tulee olemaan tuulivoimaa, koska muista ei jätetty sinne tarjouksia. No, tässä näkyy, että kuinka meidän tuotantomäärät on kasvanut yhden voimaloitten omistajan hankkeessa. Eli tämä selittää sitä, että minkä takia ne tuotantokustannukset on laskenut. Investointikustannus on about sama, mutta tuotanto on kasvanut valtavasti teknologiakehityksen myötä. Myös International Energy Agency arvioi, että Euroopan laajuudessa tuulivoimasta tulee kaikkein merkittävin sähköntuotantomuoto jo vuonna 2027. Eli koko EU-laajuudessa tuulivoima on iso juttu. Suomessa, niin kuin nähtiin Raimon esityksestä, niin se ei vielä ole niin iso juttu, mutta se on kasvamassa. Nämä luvut te näitte jo Raimon esityksessä, niin mennään heti seuraavaan kalvoon. Eli mitä tässä pitäisi nyt tehdä? Se on kuultu, että markkinaehtoisesti pystytään jo rakentamaan, mutta jonkinlaista työntöapua silti tarvitaan. Eli pitäisi asettaa kunnianhimoisia tavoitteita päästövähennyksille ja uusiutuville energioille. Näitä tavoitteita pitäisi seurata tarkasti ja katsoa, että ne saavutetaan. Ja jos näyttää, että ei olla oikealla polulla, niin sitten tehdä toimenpiteitä sen eteen, että niihin tavoitteisiin päästään. Tärkein asia on se, että päästökauppaa vahvistettaisiin. Suomi on EU-puheenjohtajamaa. Syksyllä siihen pitää panostaa, että oikeasti päästölle tulee hinta. Lisäksi tarvitaan siirtoyhteyksiä Suomen sisällä ja Suomesta muihin maihin, jotta markkina toimii kunnolla. Erityisesti merituulivoima kehittyvänä tuotantomuotona tarvitsee lisäapuja, jos sitä halutaan Suomeen saada. Ja sitten tosiaan korostan vielä, että yksin markkinavoimien harteille tätä ei voi jättää, eli hallituksella on kyllä tehtävää. Kiitos.